Moi! Tervetuloa erittäin pitkästä aikaa kahville Katrin kanssa. Tällä videolla mä haluaisin puhua siitä, että mmm, mitä jos läheisesi ovatkin oikeassa. Ja idea tähän tuli siitä, että mä oon nyt tämän kevään ja kesän tehnyt tällaista nyt tai ei koskaan televisiosarjaa, toiminut siinä ohjaajana ja käsikirjoittajana. Ja tässä ohjelmassa 15 ventovierasta ihmistä menee aina jonkun yhden naisen äh, luo ratkomaan jotain hänen ongelmaansa. Ja kolmen päivän ajan he tutustuvat tähän naiseen ja hänen läheisiinsä ja tähän ongelmaansa kyselemällä kaikenlaisia hyviä kysymyksiä. Kunnes sitten kolmantena päivänä he antaa ratkaisunsa. Ja jokaisessa näistä ohjelmasta, niin joku, jossain vaiheessa tätä kolmea päivää, niin päähenkilö on sanonut, että no itse asiassa mun läheiset on kyllä sanonut tästä tai joku on pointannut tämän mulle. Mutta jostain syystä he ei ole ollut valmiita kuulemaan. Ja tämä oli yksi niistä kohdista, missä mulla tunsin piston sydämessäni kahdeksan kertaa. Ja tajusin sen, että mä en, mä en myöskään aina niin kun, On paljon asioita, mistä mun läheiset on sanonut, ja sitten mä en ole vaan niin halunnut kuunnella niitä, ja on mennyt tekemään oman mielen mukaan. Ja sitten usein sitten huomannut, että ehkä olisi kannattanut kuunnella. Ja tällä kertaa mä otin opikseni. Me tehtiin kesällä, esimerkiksi muutettiin Helsingistä tänne Mäntsälään, niin tietäen, että millainen huithapeli ja hajamielinen ja kaoottinen ihminen mä oon, niin sen sijaan, että mä olisin niinku yrittänyt luottaa taas, että joo, kyllä mä jotenkin selviän, niin mä ihan raasti kysyin mun läheisiltä, että varsinkin niiltä organisoituneet läheisiltä, että mitä mun kannattaisi tehdä. Ja muun muassa siskolta sain todella tiukan listan, joka toki kun mä luin se ekaa kertaa, niin kyllä se oli taas silleen, että no mut, eikö mä voisi tehdä näin tai näin. Mutta tässä kohtaa mä kuuntelin järkeäni niin enkä sitä niinku puolustusreaktiota, ja, ja, yritin tehdä, pyrin tekemään kaikki niin kuin mun sisko ja muutamat muut oli sitten sanonut. Ja lopputulos oli se, että meidän muutto meni teknisenä suorituksena paljon helpommin, tehokkaammin, smoothimmin, eh, ilman ongelmia kuin mitä se olisi mennyt, jos mä olisin alkanut siellä itse jotain säätää ja sooloilee. Ja ainakin tämän, tämän, kokemuksen perusteella voin sanoa, että kyllä se kannattaa joskus ihan oikeasti kuunnella niitä läheisiä. Ne saattaa olla oikeasti, ne saattaa nähdä se asian vähän eri, eri näkökulmasta, vähän niin kuin en, kauempaa kuin mitä sä itse näet. Ja siksi mä haastaisin sinut nyt miettiä, että onko sun elämässä joku, onko joku juttu, mistä sun läheiset on toistuvasti sanonut, mitä jos ne onkin oikeassa. Tai jos olet jonkun tekemässä jotain päätöstä tai muuta, niin mitäpä jos kysyisitkin läheisiltä avoimin mielin, ja kuulisit, että oikeasti kuuntelisit, että mit, mitä niillä on sanottavaa. Voisiko niillä olla joku, niillä jutuissa olla joku pointti. Voisiko ne ihan oikeasti haluta sun parasta ja että se mitä ne sanoo, niin voi ollakin sun, sulle hyväksi. Mä kiitän, että katsoit tän ja toivotan sulle ihanaa aamua, iltaa, yötä, päivää, milloin ikinä katsoitkaan. Moikka!